Morjesta, moi taas. Nyt ollaan Minecraftin parissa ja Hunger Games. Mulla ei skypää. Ei oo skypää. Mä kuvaan. Niin. Joo, se on siis kuvioissa. Niin. Hunger Games. Nälkäpeli. On tässä tämä juttu. Ja mä kuvaan sitä. Okei. Näin. No, 4 sekuntia. Joo. No niin. Nyt, jes. Paras mappi ikinä. Okei. Tunnen tosi hyvin mapin. Ja ne meidän alkuksesteille, koska tiedän muitakin parempia paikkoja. Joo, niin. Sitten kun vielä yksi juttu, että mullahan on PC, niin mä aion kuvata myös sillä näitä videoita. Koska mä sain nyt web-kameran. Niin. Tämmöstä. Kolme, 2, 1. Tadää! Okei, eli lentokenttä on niinku, tää lentokenttä on tosi hyödyllinen. Ja sieltä löytyy aina hyvää tietoa. Mä menen suoraan tuonne, koska siellä on tosi hyvää tietoa. Ja täällä on aseita. Useimmiten. No nyt ei ollut. Aletaan päähän tuolla. Mä tiedän, että mua seurataan. Tuossa näkyy. Voi vittu, tuo puukirves. Kumpi nyt kuolee? Nyt mä tapaan ton. Jes. Oi vitsi! No. Ai jaa, se oli vippi. Ihan. No, niillä on aina aluksi kamaa. Et ne ei, vaikka ne ei menisi alkuchesteille tänne näin. No, kuitenkin sinne, niin sit niillä on kuitenkin joku puumiakka, tai kivimiakka, tai joku nahka-armorit. Tai 1 rauta-armori. Ja näin. Sitten no, tutkitaan tätä. Täällä on ainakin jotain. Tuo on oikeesti hyvä tietää. En oo ennen löytänyt. Sitten tää on tosi hyödyllinen paikka. Siis täällä, kun mä etsin täältä, niin täällä on niinku, tuollahan on chesti, niin siellä on aina niinku rauta kautta kulta armoreita tai kivimiakka. Sitten täällä on semmonen paikka. Semmonen jännä paikka. Tai siis siellä on semmonen niinku arkku. Siis siellä on arkku. Tuolla, missä toi on? Tuolla on arkku. Niinku näin. Tässä on arkku. Sitten täällä jossain, oliko se tossa? Vai tossa? Vai oliko se tossa? Se on semmonen tunneli alaspäin, niin kai siinä on puskea. Koska niissä on usein jotain aina. Sitten täällä on talo,
No tänne on mahdotonta mennä. Ei kukaan tänne ole ikinä päässyt. Ei ikinä. Tänne on aivan mahdotonta mennä. Sitten täällä on varmaan jotain yksi timantti usein. Mut siis timantti on tosi hyvä. Jos saa. No tosta, niin jos sä pääset tän puun päälle, sit sä pääsisit tonne ylös. Mut siis ei kukaan ennen ole ikinä päässyt. Siis ilman lentämistä. Niin kun mä voisin ehkä just päästä tälleen näin. Oho, no kato, se ei olekaan niin vaikea. Ei kun helppoa. Näin. No, oho, se oli aika helppoa. Mut siis tohon noin. Ja sitten hyppää täältä. Niin täällä on usein jotain tosi hyvää kamaa. Todennäköisesti en oo ennen ikinä ollut. Niin tästä vaan. Se on tosi hyödyllinen paikka. Varmaan. Sitten täällä on tuo traktori. Ja niin sanotusti siinä renkaan vieressä on tuo chesti. Se ikään kuin piilottaa sitä. Sitten täällä on yksi paikka, mikä on myös tosi hyödyllinen. Tämä. Valo. Sieltä löytyy usein joko. Siis mä oon löytänyt sieltä ruokaa, rautaa tai kivimiakkaa. Elikkä kato. Täältä. Näin. No niin, sitä ei oo vielä avattu. No tästä sitten avataan. Menee tonne. Ylös. No tonne ylös ja siellä on tää chesti. Sitten 8:45. Sitten täällä on chesti. Okei. Tosta napista kun painaa, niin nää menee ylös ja lava alkaa tippua. Et kansi tehdä noin. Jos niinku tuolla on joku, jolla on ihan älyttömän hyvää kamaa, niin sit siellä ei oo enää. Elikkä tossa olisi niinku chesti. Tossa olisi crafting table. Ja tossa on chesti. Niin täällä aina kannattaa käydä, siellä löytyy usein niinku rautaa. Ja näissä ei oo mitään. No tietääkseni. Ainakaan kun mä oon tutkinut näitä, niin ei se oo. Ots tossa. Tossa ei oo mitään. No. Sitten. Tämä. Täällä mennään ylös. Sitten täällä on aina. Noniin, täällähän on jonkun staffit. Mä luulen, että se oli se vippi, joka sen oli tappanut. Tuolle ylhäällä. Ja yksi juttu täällä Hunger Gamesissa, että just noin, toi pelaaja lähti, niin nyt se menetti sen kamat. Sulla on 20 minuuttia aikaa löytää sen kamat. Koska sitten katoaa. Se on niinku liika vähän. Aha, tää on paras. Tää on parhaat kamat tällä hetkellä. Aika hyvät. Niin. Aha, tyyppi ei siis haluu iron armoria. Aika tyhmä. Huono tarvitse. Näkeekö se sut? Ei. Kato, spektaattori. Sitten joo, spektaattoreita ei voi nähdä. Eli mä oon spektaattori. Tää on tosi järkevä. Tää ei ota ironhousuja, tää ei ota rengasrintapalsteria, mitä toi ei tarvii. Aha. Hyvä vastus. Hienoa. Kaksi aika hyvää tyyppiä. Tässä on sama.
Mitäs kaikkea tällä? Aha, no niin, siinä olikin. Vai olisiko sillä nyt ne airon? No, siinä oli chest, mutta ei välitä. Joo, kohta tulee yö. Sitten yöllä. Aha, Until the Deathmatch. Tyyppi siis näköjään tekee jotain timanttia. Noniin. Okei, nyt lähti. Elikkä nää on tiimi. Ja jos tää menee niinku tosi pitkälle, niin nyt näette. Alkaa iskeä salamoita. Ja sit kuolee. Aha, täällä on omat keinot näköjään. Ahaa, mä ymmärsin. Jos kato, silloin oli ehkä timantti, niin ettei sen kaveri saanut timanttia. Ja näähän saa niinku olla täällä ihan niin kauan kuin vaan haluu. Paitsi sit ne tavallaan häviää. Voi olla, mä en oo ikinä nähnyt, että niinku omat tiimiläiset kävisi. Aha! Näähän tekee järkevästi. Tolla on rautamiekko, tolla on kulta. Mitä ihmettä? Nyt lähti. Hienoa! Hän voitti, hän voitti, hän voitti, hän voitti, hän voitti. Hän voitti. Noniin. Ja morjesta moi! Moi. Joo, tää kestää. No, moi. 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 Moikka!